Mä olen Vilma Kinnunen. Mä olen näyttelijä ja näyttelijäopiskelija teatterikorkeakoulussa nyt. Mä olen näytellyt Uusi päivässä Terhiä, joka on jonkun arvion mukaan peräti vihatuin koskaan hahmo Uusi päivässä. Instagramissa jonkun verran, kun nuoret ilmeisesti tekee sellaisia niin kuin kuvakollaasi muokkauksia aika paljon, ja niihin mua on tägätty. Ja niin kuin myös mun omista, ihan Vilma Kinnusen, ei Terhin, vaan Vilma Kinnusen kuvista on tehty jotain sellaisia kollaaseja. Ja niin silleen inhoon, vihaan. Mutta ei ole kyllä, ei ole tullut mitään niin kuin suoria viestejä. Jotain sellaisia omituisia trollauksia tuli jossain vaiheessa. En hirveästi kyllä niihin sit yleensä reagoi. Se on myös mun keino suojata itseäni siltä. Varsinkin nyt, kun mä tosiaan oon tuo koulussa ja mä haluan niin kuin opiskelurauhan silleen, että mä tiedän, että mä en ole Terhi, vaan mä oon vaan käynyt tekemässä mun työtä, niin mä en niin kuin, mun mielestä tarvii niin kuin sitä negatiivista energiaa, ja siellä varmaan on aika ajoin tosi julmiakin juttuja, koska ihmiset on tosi julmia. Varsinkin somessa, kun voi seistä jonkun nimimerkin takana, niin ei tarvitse kohdata sitä oikeat ihmistä. Olihan siellä aika paljon hyvää. Et ihmiset niin kun tykkää sarjasta, ja tosi moni tuntuisi kyllä hiffaavan, että on hahmoja ja on henkilöitä. Sitten vähän tollaista, niin kun, että Vilma ja Terhi on hirveitä. Että tiedän nyt sitten, että mihin se perustuu. Joku suuri tunnekuohu siellä varmaan ollut. On tämä kyseinen kirjoittaja ehkä ollut sitten pettynyt johonkin käänteeseen. Ja saahan sitä myös ihmiset jotain mieltä ollakin, että eihän kaikista voikaan tykätä.